Sääkuu skofti mainmis, nuorehta ja saami. Tjejumlu jahkasa skoudigeinulatjassa Anna Katri Helanderis, läväsi ära perustuu Miko ääreet sahkatsin. Nuorehtales ritma, kulttuuri ja tansun, outas luulin saami piktsikun ja tjinjaikun. Tahka suoranamatsin nankka daafus. Tjaja tansava pohtaa Egyptista pedein arabia riikin nuorten maailmis. Ja muu tjaja tansalla vähän elänomas, kun mun seaguhan tasa etjan saami kulttuuri ja be mun käyvähän tekee liikasta kai vähän joskuudet lagan. Nämä lähti tjaja tansan stil muhtuudella vähän joskuudet lagan stil. Ja tästä mä niin tällä vähän äärälläkään. Inspiration sanna kär här av Jöjjön Taappe, Jöl Silver Galleries, kohdikäin jo äänämus kulttuurilla sätsi. Käin nu galatma muhtamaailmassa, liekkaan nuorehtalas paiskai, ei lähtästä nu kuhki. Kun mun onnin laivin Jöl Staappe fiina, että mun mielestä laivin ne kähtsi ja tälle joi, mulla on sitten mun inspireet. Tassuji sona jollen guenui Sami Grand Prix, huihti Sami Talent ja bässä nuori kulttuurdeivällä Amerikka-festivaali. Mutta vain lautin sona Aisha, sun nubbi ies. Ja taa läkyi täällä sun ja tehtuit. Mun on vetsä namalla mun ahtelee, kuita niin kuin mun halen holm kaikki häärui tämän kimuunlen mun ies, Anna Katri. Ja kiile lautalla tehtä Aisha, tähki haalia puhtan fuomaa sumiin ja tähki kiile puoremma solsta maailmissa. Ja kiitollen tämän mun ies. Ja niin kuin me tänään, että kun mun te puolen lautalla tein, että mun alalaan pitsi, että lain pitsi takia puusere he juoga ala. Voi tälle juoga, kun muhtin tehdä mun iesku, joka on touta vähän, että okei, huh. Tämä on meistä tapsilla just teko lautalla, mutta niin tapsilla, nuu, mä en muukkaan tästä tässä teko, naa. Mutta koska on mio, niin Hanna Katri logiakin käytin. Nå, Anna kanske logger i gärden. Det sätter tappe, det sätter lätt. Jag har timme mailmi. Det är inte det jag ska säga till dig, men det är lugnt var jag också i så att man måste nära hitta ansvar. Jag har kimmit den ens, men jag kan inte inspirera sig.